Tuusolassa me ollaan jo pitkään nähty, että ennaltaehkäisevä työ on todella tärkeää. Että me halutaan sillä tavalla niin kuin ennen kaikkea Tuusolalla sitten hyvinvointia ja terveyttä edistää. Ja meillä pitää olla kilpailukykyinen palkka, että me arvostetaan henkilöstöä sitä kautta, että se ei ole semmoinen säästökohde meille. Niin kuin me kaikki tiedetään, niin kuntapalvelut on eräänlaisessa murroksessa, että valmistellaan maakuntauudistusta, eli että kuntapalvelut tältä osin siirtyisi tuota maakuntaa. Meillä on oma kuntayhtymä jo tällä alueella. Meidän henkilöstö, meidän puheterapeutit on edelleen tulee olemaan lähellä tuusulalaisia. Me ollaan saatu se maakunta valmistelussakin lävitse, että tälle alueelle tulisi tuotantoalue sote-palveluiden osalta. Me tehdään tiivistä yhteistyötä varhaiskasvatuksen ja koulujen ja vanhempien kanssa. Ja tällä tavalla saadaan kaikille meillä kuntalaisille erinomaiset eväät elämää varten. Tuusulassa on tosi monipuolista puheterapiaa. Tätä on kehitetty paljon vuosien varrella tätä työtä ja meiltä löytyy muun muassa niin kuin yksilöterapioiden lisäksi niin ryhmämuotoista puheterapiaa. Meillä on niin kuin päivittäin yhteistyötä terveydenhoitajien kanssa, päiväkodin henkilökunnan kanssa, koulun opettajienkin kanssa. Täällä voi aina niin kuin kysellä, et ei tarvitse tietää kaikesta kaikkea. Et silleen turvallinen tunne tulla tänne ja olla täällä. No meillä täällä Tuusulassa tehdään työtä suurella sydämellä ja meillä on varhaiskasvatuksessa tosi tärkeänä arvona se lasten osallisuus ja perheiden osallisuus. Me tehdään itse asiassa tosi paljon yhteistyötä puheterapeuttien kanssa. Puheterapeutit on yksi tärkeimmistä yhteistyökumppaneista. He saattaa tuoda semmoisia kuvatauluja, mitä me voidaan sitten yhdessä päiväkodin henkilökunnan kanssa harjoitella käyttämään ja sitten me saadaan se sinne aktiivisesti sinne käyttöön. Tai sitten he voi tulostella erilaisia lauluja ja leikkejä ja opettaa meille jotain tekniikoita, miten sitten ihan semmoisessa pienryhmässä tai jopa siinä suuressa ryhmässä voi harjoitella niitä samoja asioita, mitä joku lapsi harjoittelee siellä omassa terapiassa. Mulle itselle työskentely täällä Tuusulan kunnassa on tärkeää, koska tää on monipuolista tää työ. Mä saan tehdä tätä omalla persoonallani, mä saan vaikuttaa, kouluttaa, mä saan suunnitella ja kehittää tätä työtä.